Morjesta porukka, mitä meillä on, minun teen, tervetuloa Assetto Corsan pariin. Ja kuten huomaatte, nyt on ajoneuvo sen kokoinen, että se ei ihan mahdu edes kuvaruutuun, mutta vähän osaa siitä. Siinä on nokkelimmat ymmärtääkin, että mikä kyseessä on. Ja meillä on tosiaan tässä 15 minuutin harjoittelu, josta on enää jäljellä tuo ja tuon verran. Eli olisi pakko lähteä nopeasti radalle. Ja sen jälkeen on kahden kierroksen kilpailu Norsleafillä, joten eiköhän lähdetä sitten päästelemään, että saadaan paalupaikka. Elikkä tosta noin. Sitten lähtee. Siinä yksi metikin aivan täpöllä ohi. Joo, täällä saatat tautoa. Tän näin toimii, jotta... No nyt. Ai. Kunnon matkis kilpailu. Jos mä pääsen edes tossa 15 minuutissa yhden kierroksen, niin olen otettu. Koska tää on katastrofaalisen vaikea auto ajaa. Tää ei kulje mihinkään, mut siltikin tää on niinku semmonen, että jarruista ei ole mitään tietoa. Tää menee niinku saatana niinku sukkaseinähän. Vaikka on tavallaan se sukkasyyläri, silloin painetaan jarrua. Yleensä sukkasyyläri on niin, että se painetaan kaasua, mutta tämän vehkeen kanssa se on sekä että. Sukkasyylärissä jarrua painaessa ja kaasua painaessa. Mutta hienot on soundet. Soundet on hienot. Tämä luistaa saattaa. No niin, täällä on lähtenyt turistit tuota niin kierrokselle ja samalla siinä sitä ajetaan pieni kilpailu. Koska radallehan pääsee omalla autolla ajamaan, mikäli haluaa. Niin mikä siinä on sitten päästellä tämmöisellä kunnon kokoisella matkiksella vai tästäkin periaatteessa saisi vetää niinku täysillä jollain muulla autolla, ei tällä. Ei mähän saa jätkiä kiinni. Voi se tietysti naisiakin olla, mistä pitosta mä sen voin tietää? Vee jo! Mä en näe mihin mun pitää mennä. Ai vittu. Tuosta on, älä nyt heittele edes siinä, kyllä mä tiedän, että tuuli saa. Saattaa kun kyseiseen kotteroon vähän ottaa. Mitä sillä tapahtui kaatukseen? Okei. No niin, sit mennään. Oi että. 12 minuuttia enää jäljellä ja mä olen alkutaipaleessa. Sanottaisiko näin. Kuitenkin toi keskinopeus on tommoista no 170-180 kilometriä, pian 200. Jumalauta, 200 lasissa tämmöisellä veikottimella. Mä en ihan heti uskaltaisi itse. Mä en oo kyllä koskaan törmännyt matkikseen, mikä kulkis 200, mutta... Ei, tää on aivan jarruton veikotin, ja tää ei käänny mihinkään. Noin vaan. Pellä driftillä, niin kyllä lähtee. Niin, täpällä, kulje. Tämä on ainakin nopeampi on vittu kuin toi! No! Mene nyt saatana siitä! Ei, siis en ole näin vaikeeta ajettavaa autoa tässä pelissä vielä koskaan testannut. Tää on niinku ihan jäätävä! Tää menee ihan miten sattuu ja mihin sattuu. Noni, ota nyt saatana ja vittu käänny! Ois ollut ehkä helpompi vetää joku semmonen, tiettäkö... Niinku enemmänkin semmonen reissirata... ...kuin mikään tällainen. Täällä on vähän tota niin, nää mutkat on... Tie on ensinnäkin kapea ja sitten tuota niin... Mutkia on tosi paljon ja tää auto on oikein taito näissä mutkissa. Tällä ei oo niinku... Minkäänmoisia vitun pitoja! Tää vaan luistaa! Niinku nytkin mulla on... Oli jo kauan aikaa jarru pohjassa ja ei se... Me vaan menee ihan sukkana, saatana. Ale ja nelosta selmää se, että antaa palaa! Ja vitoselle oi, nyt tulee... Ihan pikkunen moottorijarrutus vaan. Ai ja siitä niin.
Menoksi, menoksi! Go, go! Rottet hurrum, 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 hurrum. Olisiko tää parempi kova kulma? Ratti puuttuu! Siitä se kyllä vähän tuntuukin, että ratti puuttuu. Nyt tää kästään ohi. Oikee vai eikö vasen? Vasemmalta eikö oikeelta? Mikä tää on? Vittu on vaan sama. Noni. Go, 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 go. Anelosta silmään. Sitten lähtee. Siinä on kaksi seuraavaa uhuria. Eikö teidän kottero kulje? Häh, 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 häh. Häh, eikö pääse, eikö pääse, eikö pääse, eikö pääse, eikö pääse. Adrianilla. Ei tuo, tuo on mun mielestä joku amerikkalainen, se on vähän tai koltaansa. Oho, meni seiska päälle, että se on niin paljon vaihteita. Katokas, kun puskee lujaa tuon taustapeilistä näkee, niin puskee ihan hanuri, ihan hanuri. No niin, let's go. Päästäisikö tässä? Siis mä olen vasta tässä. Musta tuntuu, että mä olen jäänyt tätä jo vittu viikon. Ja mä olen vasta tässä. Tämäkin saisi vetää niinku tän mutkan niin ihan jollakin GT-luokan autolla niin täysillä. Mutta me olemme tällaisella matkiksella niin tällä ihan päästellä täysillä. No niin. Ui, ui, ui. Jarruta nyt jumalauta! Kolmosella lähtee piirtää, saatana! Hienoa! Hienoa! Erittäin tyylikästä. Tuo tulee toi paha mutka, toi missä toi... kaare. Voin sanoa, että tää menee varmaan vittu katolleensa. Kaatuu kyljelleensä tässä. Ei, tää oli hyvä! Tää oli tase hyvä! Näin se kuuluu mennä! No niin, onks 14 kilometriä ennen kuin ajettu? Ja mitä tää matka, onks tää 26 kilometriä? No niin, tuon kun saisin kiinni, niin mä uskon, että siinä kohtaa rupes paalupaikat nousemaan. Kyllähän mä sen saankin. Ääntää tunnu mistä? Ei tunnu miltä. Nimittäin noi AI-pelaajakaan ei vaikuta kauhean hyviltä, vaikka 98% on niitten strengthi. Noni, mennään. Oh my god, oh my god! Nyt menee metsään. Ei mene. Jumala, mä olen taitava. Vitsi, mä olen taitava. Vittu, mä olen hyvä. Noni, itse sieltä niin... vuosisadan rataennätys kyseisellä kotterolla tulossa. Coming up. Uis. Noni, let's go! Tuo tämä pikkusen jarrua ja... näin! Kyllä! Nelosta silmään ja kohti uusia pettymyksiä, mikä saattaa tulla ihan tässäkin mutkassa, kun tää on vaan niin vitun jyrkkä! Ja piirtää! Se on tuo kolmosvaihde on vaarallinen, sillä rupee helposti piirtämään. Sairaan siistiä. Oi että, eihän tää menee aivan pitkäksi kaiken aikaa. Ei se mitään. Tää kamera on sen verran lähellä, että se kuvaa tän näin. Ehkä tää nyt on paras kuvakulma kuitenkin. Äänet on kyllä, ne on, täytyy sanoa, että modin tekijälle kyllä äänestä täydet kympit. Noi äänet on kyllä, ne on erittäin räikeet. Sopii hyvin tämmöiseen laitteeseen. Onne. Pikkusen vaan aika paljonkin saa laittaa jarrua. Onne. Ratti olisi ollut ihan kiva tähän. Ei välttämättä niinku mittaristoa kattaa eikä mitään semmoista, mutta ratti olisi ollut ihan hauska. Lisä. Saatana, kyllä se vaan menee tonne, ettei mitään voi. 5 minuuttia aikaa. En tiedä, kyllä eherinkö edes maaliin asti.
On kuitenkin matkaa vielä jonkun verran. Kiva päästä siihen viimeiselle, siihen Audi-suoralle. Elikkä tähän. Herran Jumala, siis mä olinkin näin lähellä. Nyt saadaan oikein kokeilla, kun kulkee. 200! Olisi kutosvaihdetta. Ei oo. Vitonen on suurin vaihde. Kyllä mä kuulkaa kerkiä heittää tällä kierrosajalla. 205 on nyt kovin. 207, 208, 209, 210. Ja nyt lähtee. Tämä saa vetää joka autolla täysillä tämän mutkan ja vielä tuo seuraavan, mutta sitten tuonne jo pakko jarruttaa. Tällä nyt pitää vähän katsoa tätä. Ai. Ihmeen hyvin. Ei edes paljon huutu. Piirtääkö? Taitaa osua vähän. Noni. Sitten maalille. Maali. Oh, mikä on kierrosaika? Ei kun mitä helvettiä. Kolmanneksi! Woo! Aika mieletöntä. Kolmanneksi. Tää meni erittäin hyvin. Okei. Eikä siinä sitten mitään muuta kuin pysäytetään kotteella tien poskeen ja lähdetään vetämään oikeaa kilpailua. Katsokaa, että ei pysähdy ollenkaan. Lähdetään vetämään sitten seuraavaksi oikeita kilpailua, eli kaksi muhkeaa kierrosta ajettavissa. No niin, kolmannella siellä ollaan ja siirrytään siitä sitten seuraavaksi suoraan kilpailuun. Ai että, aika hyvältä paalupaikalta saa lähteä, mutta tää on nyt vähän siinä mielessä taas tympeetä, että nyt jos mä lähden tämmöseltä sijoitukselta, niin mulla ei ihan kauheesti oo sitten ohiteltavaa. Noni, lähtee. Heti lähtee, kyllä piirtää, aivan hulluna piirtää, onko pitoja? Menkää se pois alta, kotterot. Saakeli! Noniin, minkä boostin toi löi päälleensä, kun se noin lujaa lähtee? No tietysti varmaan mulla vähän rajoitti se, että mä en saanut vaihdetta päälle. Tää on niin veemäinen ohittaa! En tiedä yhtään mitä kautta tuota lähtis pyyhkäsemään ohitte. No niin, kolmosta, nelosta. Nelonen tuli ehkä vähän varhaisessa vaiheessa nyt kytkettyä päälle, mutta kyllä se siinä. No niin. Ui sokkeli. Pra. Nelosta päälle ja... Oi mikä jono tuolla takana! Kyllä kannatti päästää hyvät ajat! Pääsin ensimmäiseksi! Ei tarvinnut edes paljon yrittää. No niin, nyt kun sitten vain pysyt tiellä, niin päästetään... Jumalauta! Kukaan ei tuu ohi sieltä. Voi vittu, kun mä sitä hallintaan nyt millään tätä vekotilta. Aha, sieltä jo ensimmäinen pääsi sitten ohitte. Ei se mitään. Porataan takalistohon. Mennään tästä vähän tämmössä sivuluisumeiningissä ohi. Keltainen lippu palaa. Tosta ne muuten jarruttaa varmaan tähän. Wow! No nythän niitä tulee se takel... Saatana! Tää on kyllä niin kiukkuinen auto, että kun... Nelosta päälle! Go! Siellä on taas kolme toverusta ennen mua. Nyt sä sitten tässä kisassa, kun yrität päästä ihan täysillä, niin tulee tehtyä semmoisia typeriä virheitä.
sitä lähtee herkästi luisuun. Ja näin poispäin. Osta noin vähän pienempää vaihtoehto päälle ja... Anteeksi. Siellä lähti home-itiöt lentoon, kun sitä oikein kunnolla pöläytti hanuri. No niin, voi vittu kun piirtää taas toi kolmosvaihde. Mä en tiedä mikä tossa kolmosvaihteessa on. Ei se millään muulla. Ykkösellä se ei piirrä tippaakaan, paitsi lähdöstä. Kakkosella se ei piirrä. Kolmosella se piirtää ihan hulluna. Ja nelosella piirto loppuu. Se on erittäin erikoista, erittäin erikoista. No ne. Katokaa nyt! Pam! Oli, let's go! Ei saatana! Menee vaan pitkin seiniä, niin ettei mitään mahara. Olisiko täältä nyt sitten näin? Yeah. Sitten tuolta, no. Pikkusen täpitään vähän jarrua, mutta ei se mitään ole. Taas piirtää! Hehehe, jumalauta, mikä vekotin! Miksi tää on tässä kisassa ihan hullun tuntunen? Ei tää tämmönen ollut todellakaan siinä aika-ajoissa. Nyt tää on ihan saatana reikäpää laite. CPU Okkapanchi. What the fuck? Mitä? No toi oli erittäin kaunis tuota niin. Juttu. Ei oo sitten käynyt asettokorsas CPU okipem. Juttuja tuota niin sen jälkeen kun siis mulla oli joskus aikoinaansa AMD Athlon X2 5600, niin se teki tuota. Ei ole sen jälkeen yksikään prosessori tehnyt, mutta nyt tietysti isoja autoja suoritin piirtää kuvaruudulle, niin mikä siinä? Kyllä siitä syystä jo saa vähän ruveta pelikuvakin pätkimään. No niin. Mä olin vittu toisena! Nyt päästään täysillä ohi. Ulkkaan. Kielkeskäsu! Meneään vittuun siitä. No joo, se oli mun oma moka. Ootono. Aatano, pikkusladissa vaan. Tunnu missä, sinne jäi. Pikkusen jos... Kokeilis vauhtia pudottaa. Ei tarvitse. Aneja pitoista silmää. Sakelsons. Näin vaan. Kyllä lähtee. Ui vittu! Mä kytkin pommilla siitä, mutta ei se. Ei se lähe. Kolmosella piirtääkö ei tätä pökkiä vai seiniä? Pom. Ai, tää oli huvittava. Lisää tämmösiä loistavia modeja. Vittu jos löytyis traktori. Traktori voisi olla kans aivan loistava täällä Northleafillä. Päästellä. Oikein joku sai kunnon pikanen. Pikanen traktori. Sen kulkois 200. Let's go! Tuolta noin ja... Tää nyt menee näin.
on vähän liikaa paljon nyt yritystä tässä hommassa. Ei saatanan, saatana! Nyt pyörähtää ympäri. Ei. Sain vielä pidettyä. Nyt sais vähän piirtääkin, mutta vittu musta ottaa heti toi takakulma tonne seinään. Tää on niin vitun pitkä vekotin. Ei hätää, mä oon still number one. Ei ole mitään hätää tässä. Ah, sieltä jono on kovasti tulossa. Noni, nyt. Mitä sä koira teet siellä? Hei koira! Lopeta! Voi Jeesus, mikä meteli. Mä en voi laittaa tätä paussia, se varmaan syö tuolla jotain tosi järkevää tuhua taas. Vaikka esimerkiksi webbikameroita. No niin, hyvä koira, kato nyt, mä tuun toiseksi. Tähän rutina vain kuuluu, kun jotain menee taas. Mutta kun mä en voi tästä lähteä. Tätä ei saa paussille, tätä kisaa. Noni. Pysy hienosti. Tyylikästä, erittäin tyylikästä. Woo! Okei. Noin. Kyllä. Saatana! Ei, älä kaadu! Noniin, sit mennään! Tiellä takaisin! Kakkosta päälle! Kolmosta päälle! Siis mun mielestä tää auto tuntuu aivan holtittomalta nyt niinku tässä kilpailussa. Ei tää aika jos tämmönen ollu. Olisiko tää pitänyt vaihtaa vittu jotain renkaita tai jotain semmoista? Ei tää aika jos näin kauhea ollu. Nyt tää on ihan hirvittävä. Tää on niinku, tää on aivan jotain jäätävää! Noni, mene! Noni, nyt, let's go, go! Okei. Ensimmäisen kierroksen Audi suora, mieletöntä, nyt otetaan huiput, viimeksi oli 209, mitä oli huiput, nyt vedetään se mutkakin niin, että on lappu lahtias kiinni. Sano 215, nyt ei tarvitse ruveta selekkaamaan minkään vaihteistojen kanssa eikä minkään kanssa. 213. No niin, lähtee 213, vielä pitäisi saada vauhtia 215. Tässä on pieni alamäki, niin se tulee tässä 215 on nyt, 216, 217, 218, 19, 21! Wuuu! Aika mieletön kulkupeli. Ai! Oi vittu, tulee kipeetä. Ai. Pamelaa! Täältä näin vaan. Annakas ne. Leader is on final lap. Who's the leader? That guy. Okei. Elikkä mun tarvitse suorittaa tuosta. Mä käyn sitten kattoo sitä koiran, kun se on tukehtunut sinne tuonne. Mutta joo, Assetto Corsa on kyllä oikeesti ihan hauska peli. Välillä. Katokaa mikä ohitus, hei! Nyt vedetään oikein tarkasti. Nyt vedetään tää säätänä. Vimppakierros oikein tarkasti oikein. Nyt tehdään oikein, nyt ruvetaan rikkomaan aikoja. Elikkä mun aika on ollut noin 11 minuuttia 21 sekuntia, nyt on 22 sekuntia. Koska tuon ensimmäisen aikaan on ollut 11 minuuttia 19 sekuntia 704 sadasosaa, niin mä oon 2,8 sekuntia sen jäljissä, niin
Niin, niin. Mun aika on joku 11.22. Tai jotain. Mutta nyt... Nyt vedetään pohja-ajat 10 minuuttia. Yeah, right! Tuohon mä en usko itekään. Mutta kyllä, se on nyt tarkoitus. Minuutti pois. Kyllä tällainen minuutin ajasta saa pois helposti, jos ei munailisi. Nyt jätetään pojat tuonne hikoilemaan. Tämä saisi kyllä vetää kaikilla autoilla täysillä, mutta... Sitten taas vastaavasti tätä ei saa. Saatana! Kyllä on niin hyvä, että... Hyvä, että tää saa sitten lopuksikin tää saa niinku vauhtia ja sillä tavalla, ja sitten ei ole mitään pitoja tossa jarrutuksessa, tää vaan niinku puskee. Totta kai massaa on enemmän ja näin poispäin, mutta se on niinku huvittava vai, että niinku tuntuu, että yhtäkkiä että tää on ihan hanskas tää auto, niinku äskeiskin mutkas, niin se tuntuu, että se on ihan niinku hanskas, mutta sitten kun se tuleekin se hetki, että pitäis oikeesti jarruttaa, niin ei, koko auto on niinku se, tavallaan se body language on niinku kadonnut ja mitä hajoa satana, mitä tapahtuu? No niin. Älä nyt mene sinne! Siittäne! Katokaa! Näin tätä pelaa! Kyllä! Nelosta päälle! Ja vitosta! Ennenpäin, joka on vaihtettu seuraavan pakki saada. Mun... Että toi kolmonen on kyllä... Se on vähän ehkä turhan notkee vai? Vähän nelonen ei mennä kytkeytyä. Ai saakeli. No niin, täältä näin. Nelosta päälle ja... Nyt varmaan on se kolmosen hetki. Pitkän kylmän kolmosen paikka. No niin, anna mennä! No niin, nyt tänne, sinne niin kyllä taittuu! Ei saatana taitu! Ei vaan taitu, ei! Katokaa! Siinä oli melkein jo skillien paikka, mutta tämä mötkä on niin vitun pitkä, niin ei tämä mahdu menemään ollenkaan tällä radalla poikittaisi. Olisi ollut nimittäin aika hieno. Ja se olisi nimittäin onnistunutkin, jos ei se olisi ollut. Oli nimittäin ihan hallinnassa se, mutta kun... Ei. Kun se vaan otti sitten seinää sen perän, niin se meni siinä vituksi. No niin, On lämmin. Noni, nelonen. Se on vähän tympeä tässä, että kun ei niinku mitään tietoa kuinka kauan mä olen niinku ajanut nyt. Ei niinku mitään hajoa, ei oo mitään kelloa tässä. Tietysti ne kellot varmaan sais tuota, kun katselis sieltä oikeanpuolimmaista valikosta. Ne varmaan löytyis sieltä, mutta... Noni! Mutta eipä oo tullut koskaan niin pelattua tätä sillä tavalla, että tos... En mä oon jaksanut tässä mitään kierros. Oikeastaan mä oon vain driftaillut ja vähän ajanut tätä. Tätä rataa mä oon ajanut aika paljonkin. Vanhalla 500 RS Sierralla. Kossu RS Sierra, niin sillä. Se on mahtava. Se toimii jotenkin tässä pelissä niin uskomattoman hyvin. Samoin kuin Project Cars 2. Se toimii se on sen pelin niinku hauskin auto ikinä. Koska... Ja Project Cars 1 samaten. Koska se on semmoinen auto, että siinä tulee niinku se tavallaan se vanha turbomoottorin voima. Elikkä se tulee viiveellä. Se on erittäin hauska auto saada pidettyä räpylässä, kun se ei ole semmoinen tasainen voima, mikä sieltä tulee, vaan se on semmonen joko tai ei ollenkaan. Joko kaikki tai ei ollenkaan. Niin se on välillä erittäin... No niin, nyt sieltä kyntämästä pois ja
sinne tiedottamassa. No, no, kyllä. Niin se on, se on hieno, se on hieno, se on hieno. Mä erittäin, erittäin hyvä, erittäin hyvä. Keep fighting, Michael. Ja sitä kyllä kannattaa kokeilla, jos sitä koskaan kokeilu, niin se on, se on loistava. Oli. Pian pitäisi tulla taas Audi, Audi suora. Tai saiskin jo pian tulla. Pian pitäisi ruveta prossun taas. Prossun taas hengästymään, ruvetaan olemaan semmosilla huudeilla. En tiedä kyllä mikä vittu sen teki. Ei oo tehnyt, eikä siis pitäisi olla todellakaan prosessorista, eikä oikein juuri mistään muustakaan kiinni, mutta tuota niin, niin. Se oli vaan jotenkin käsittämättömän loistava. Okei, okay, okei. Okay. Tarkasti mennään. Tarkkana kuin porkkana. Näin juuri. Katsotaan sen kuulkaan. Ensimmäinen kierros oli sellaista sotimista saatana noitten muitten kanssa. No, ensimmäisellä kierroksella oli tosi paljon ajovirheitä. Ja johtuu hyvin paljon siitä, että tuli tehtyä niitä ajovirheitä typerissä paikoissa. Mutta nyt tämä toinen kierros on ehkä vähän parempi. Ja nyt tietysti kun tämä auto on vähän tottu, jotta miten tämä toimii. Osaa ehkä pikkusen mennä tuohon mutkaan eri tavalla. Koska missään nimessä ei saa olla kaasulla poliin, kun käännät mutkaan. Eikä saa olla jarrulla poliin, kun menet mutkaan. Eikä niinku... Ja sitten tää justi. Saatana, kun se lähtee heittelehtymään. Tää on vieläkin semmonen paha, koska tää auto on niin helvetin pitkä. Tää on aika vaikee viedä täällä kaposella tiellä luisussa, mutta kyllä, mikseikö se tietysti onnistu. Ja sitten se on jännä toi. No nyt se kyllä tekee nelosvaihteellakin lähtee. Vittuu, älä pyörähdä ympäri. Kolmosta päälle ja heti uuteen luisumaan. Nyt. Rauhoitu, rakas lapsi. Mennään. Audi suora saisi kyllä jo häämättää. Mulla alkaa kyllästyttää tämä auto. Ai, että tällä ei tarvitse kyllä ajaa tän jälkeen enää ollenkaan. Kuinka nyt saa mennä? Se mun ajan nyt saa mennä. Tää peräpelliä näkyy tossa takana. Se on aivan jäätävän pitkä. Katokaa, se näkyy tossa takana. Tossa alhaalla näkyy. Näkyy tää auton perä. Seinähän. Apaa! No niin, Audi suoraan ollaan. Nyt yritetään vain saada auto takas tielle ja... Mutta kun en minä saa tätä kontrollia, saatana! Huh! Vitosta päälle, let's go! Leader is on final lap! Ei taideta ihan ennätyksiä vetää sitä nopeudessa, koska toi alku meni tästä sutiessa kutitelles. Mutta kyllä tästä tekee jotain 215 saadaan kulkemaan helposti. Heittämällä menee 215. 219. 219 on nyt niinku se. Ei jumalauta! Oh, luojan kiitos, final corner. Ihan vitu viimeinen mutka tällä vehkeellä. Yeah, race first place, session over. Thank you.
Ja kiitoksia myöskin teille kaikille, että olette mukana tsiikaamassa Assetto Corsaa ja mieletöntä ajelua tämmöisellä helvetin pullamössä vehkeellä. Kiitoksia tosiaan kaikille. Tenho kiittää ja kuittaa. Ja hyvää viikonloppua. I'm out. Moi.